Heippa! Te oot Akkeli täällä. Pokemon-ajailun parista. Ja oho, lyppa. Tätä me lähdetään nyt seitsemän pakki ajamaan. Nonni ensimmäinen pakki. Sitä joillekin koin pomppuja ja koko tämmöistä ensimmäinen, joka nappaa tänne on matamuna tai inkubaattori. No joo. Mutta lähdetäänpä sitten ajamaan. Yeah. Ensimmäisestä Jeesusoja hau. Tommonen hamahakki. Oli tää tulee muille kuja keijailu. Keijailu. Ihan tommonen mä on jo yhden pakin ajanut ja tästä tuli hojo semmonen. No joo, mutta ihan normi. Joo. Mulla on noita mutta sitten on semmonen
ensimmäinen kesä. No. Sitten tämmönen joo. No. Sitten tämmönen joo. Sitten tämmönen joo. Heti ennen kuin ensimmäinen hito. Katsokaa sitä. Tänne. Nyt kun mä taisin tämän on nopeasti auki, niin tepä oitsit. Jee. Joo. Joku pikkaisen takia alt.
Noin. Tante hakkaisi. Ja totta pakkaukset jähdän aukattamaan. No, Ei oo sulla ja sun. anteeksi toi haiju. Mutta sitten koin pomppuja. Jauta. Ihan hieno. Kaatti. Joku puunylja. Sitikko. Otokka. Jonkin toitin katisio. Suttei. Sitten pihonen. En muista näitä nimiä. Ui. Jemppai Pokemon.
kattikaudesta. Tai ukkos tai eri ukkos. Sitten tämmönen kitta. Siis. No joo. Ihan vaatteet. Sitten ei kunhan tervaa ja Pokemon pakkia auki. Nää on aina niin hankalia ajata muille. Mutta mennä paljon kehittyy. Siitä. Tää on aina niin tatitahin ajata näitä. Te pomppaat nyt sinne. Jokkat sinne. Ottakaa. Koin pomppuja. Ottakaa sitä. Ja sit. Teille. Ja tuli ennen kuin ei tarvitse niin hankalasti aukata. Nojak. Ihan tällaisena. Sitten mikä tän nimi oli? Teitä ja teitä. Mutta Unipokemon te on kumminkin. Sitten tuli tää Heikki Jäntteli. Tämmönen jonkin sortin muutinen Pokemon.
Sitten ton uuden kehitysmuoto. Kaapat ja taas kehitysmuoto. Mulla on ilmeisesti heinänuha. Sitten tammota. Sitten tammota. Oi, oi, oi. Mitä tästä tulee? Laitetaan se heti tämmöten, jot mä otan ton auki. Joo. Mä jätän tän kohta, mä jätän tän tohon päin. Sitten tämmöistä miaupakkaa jätetään ajan. Toyota ja ketjuhma ei oo paakaja. No okei. Tää jätti hahan taien, mutta no joo. Tätä jollekin koulin pomppuja täät. En tiedä kuka noit. Tämmönen enneku. Tämmönen tittelikko. Oi nyt. Pahoittelen sinne maahan. Sitten tämmönen taitinsi.
otokka. Haunted. Mä oon jotakin näitä muistan, mutta en ihan kaikkia. Sitten tää sitten tää kakkot. Tää on kummallinen, eli hunnuttuja heti. Mä korjasin tämän. Ei jumala. Kaapat ja sitten tää jente holona. Yes. Tämä on topakausti. Sit oikeesti katsokaa sitä. Kennai. Eli kaikki hahmotet sitä on. Tai ukot tuupin hahmo. Toi oli huopakka toi jauhet pakka. Mä korjasin oikein sen, että sitä tuli toi jauhet. Sitten joillekin koin pomppuja. Mennään tekoja. No, no, no. Nyt ennen kuin toi joku kanuna. Sitten kaatti jo
sitten nukkuma Pokemon. Sitten tämä joo. Sitten tämmönen joo. Sinne joo. Isoja tämmönen sitten ihan tämmönen ei mä oon pikkan jo ajatellut, että mä uitaisin mun YouTube-kanalan. Tekisin sinne pelkästään Pokemon sisältöä, korttisisältöä. Siitähän joillakin koin pompuja. Muuta hukkutana tuota. Ja Eikuhan ajoi sitä. Eikä muuten ennen kuin. Sitten tänne. Kuten mä jo alusta sanon, niin mä muuten joitain tak joitain Pokemonin nimiä. Hammerhack. Ja. Taami. Eikö oliko korjaka?
että oliko tää enemmän muita. Sitten toinen oli Sukkunen ja Miekkakivi Pokemon. Dennis ja lintu. Tän ilmeinen muoto. Tonnialka. Tommonen. Sitten muttisu ennen kuin edessä. Ja ja sitten tokasikapakka. Mun jakkujen mukaan. Siitä joillekin koin pompuja. Uktaa ja sit minä. Metai. Notepad. Noljak.
Tänne. Toi. En mä tiedä mikä se on. Nukkua Pokemon kehitysmuoto. Tuli sieltä. Ja kat- Mega Pokemon. Semmonen. Jäjentehojo. Joo. Ja hippopotamus tuli sieltä. Ja oi oi. Koinait. Ak. Oi oi. Oi juma. Oi juma. No paukahti itoin. Sitten onko jääpakin saanti? Jääpakit. Onko se jääpakki? Ilmeinen pakki saanti. Jaha. Sitä hiimenen koin pumpuja. Uk koitti taakse. Täytyt mennä. Mä en kato. Meillä. Puteli. Piti. Tai. Toi. Noin. Tai. Tää oli mikä onka. Uk. Ton. Alt. Kettumin. Pokemon. Kutot. Kaudet. Toi halua. Toitenat.
Mitä se oli? Tommonen ihanaa mitä olet. Ei se ole tommonen. Oi! Jäät! Pakit! Tantti on meidän tantti! Siis mä en olla naisen tutuaisempi. Mä nautan sitten teille noin mikä onkaan noin e-akat ja noin. Tommosia ekatta paukahti. Toi olis kyllä uljatut natti. Ei natti, kun katti, niin mun piti sanoa. No, mut sitten tommonen niin pikkunen ja vitsen hannukka. Ja tommonen. Juu! Kepa! Juu, kepa! Ja te oitotian nähän sitten ent ajalmitetta. Te oit akkeli te tähän nyt loppu tää.